Remo täällä, ja tämä on Bounty kautta Wager-sarjan osa 17. Jos vasta ansaistettuu Manne Aaltonen, kokenut kuusinkertainen ykköstivarin mestari. Pitää tuossa kohta, kun mikit tulee ole käytössä, niin kysymään, että onks mä pelannut tätä jätkää vastaan aikaisemminkin. Nimittäin näyttää olevan jo pitkän ajan takaa kaverilistallakin, joten mä pystyn näkemäänkin sen oikein täältä. Siinä näkyy tilastot, ja tosta arvioitu ykköstivarin voittoprosentti on 59. Ja mennään sitten katsoa Beastmannen joukkue, jota vastaan siis joutuu asettumaan tässä. Eichel, Curry, Duchesne, Panarin, Krejci, Modano, Kessel, Bergeron, Hossa, Sharp, Kessler, Couture. Aika hyvä jatkuvuus tässä joukkueessa. Kaikki sentterit on raitteja. Aloittajat 86, 85, 95, 90. Se on kyllä paha. Näin ensinnäkin. Täällä on pelkkiä raitteja, täällä on pelkkiä leftejä. Pakistossa Cronwell Burns, Giordano Petrangelo, Carlson, Shattenkirk. Itse asiassa tässä menee tuolta noin niin kätisyöt toisin päin, mutta muuten on aika solidi kamaa alusta loppuun. Joku flash forward, John Gibson ja Mandixon. Hehe, kuuluukos vielä? Juu, kuuluu. Kyllä. Nonni. Hyvä. Mä olin laittanut sulle invin, näiksä se? Juu, huomasin vasta äsken. Joo, liittynyt. Elikkä nyt tästä tulee mieleen tästä Manne Aaltosesta, niin ollaanko me pelattu aikaisemminkin vastakkain? Juu, kyllä me silloin Pleikko kolmosen puolella mun mielestä. Oliko sun käyttäjänimi silloin se Aaltoneen? Joo, mielestä se oli aika niitä jotain ekoja pelejä. Joo, kyllä muistuu mieleen se ihan ilmieläväisenä. Paljon sun näyttää hyökkäyspuolustus? 96-94. Okei, siinä tiedot sitten katsojille, koska loistavasti nyt jopa kaksi tämmöstä Bounty kautta Wager-peliä putkeen, missä kuuluu oikein sitten ihan vastapuolenkin kommentaarilta sitten siinä lopullisessa nauhoituksessa. Se on kyllä hyvä. Elikkäs nyt tähän nämä peruskysymykset alkuun. Toki me ollaan silloin pelattu jo kerran aikaisemminkin, mutta mä en nyt muista toistitko mä siitä niitä siinä jo alun perin. Elikkä mikäs sut sai ottamaan lähestymään tätä matsia varten? Ja sitten, että mitä sä tulet odottaa tältä kyseiseltä ottelulta? En muista paljonko se tarkalleen päättyi se viime peli, mutta taisi hävitä kuitenkin. Se harmillisesti se mun nauhoitus vähän lagaskin siinä vielä. Siinä oli semmonen, eiku hetkinen, teetkö sä mulle jotain maalia? Mä muistan, ihan kun mä muistasin, että sä olis tehnyt mulle semmosen kunnon pomppumaaliin, ja sit se vähän lagasi innoittavasti siinä, että se ei saa hyvin sitä videolle. Gibsonille ei paljon pelejä. Mitäs varten sulla on Gibson siellä tolppien välissä? Oli raha ostaen. Oi. Näytti ihan hyvältä. Niin plussin paidoilla, ja sulla on tosi kova tuo jatkuvuus tuossa joukkueessa. Siitä sun joukkueerakennusvideosta tulee paljon apua. Juu, kyllä siitä tulee jatkuvasti vieläkin palautetta. Et se on ihan hyvä, että tottuu siihen omaan pelityyliin, mutta katsotaan miten tässä pelissä, kun sä tuut sieltä kuuden liigamestaruuden kokemuksella, hakemaan. Pomppi. Ja sä käytät puckchoppeja, loistavaa. Vielä se kiekko jää siihen matkaan. Sitten saas nähdä, tuutko sä ole yhtä aktiivinen siellä kielen kannoillasi niin sanotusti. Tässä pyöritään. Niin, tämä on vähän helpompi keskittyä kuin hiljaa. Joo, se on kyllä fakta. Kyllä mullakin huomaa, että niistä videoista, missä on vähän niin sanotusti kovempi jäi vastassa, niin jostain syystä ei ihan samanlaista sananpartta sieltä oikein säihky. Nonni. Sitten hyökkäykseen, vastahyökkäykseen. Veiveillä. Mason. Edellisessä pelissä oli kyllä myös, se oli myös kova äijä, joka siinä oli vastassa, mutta Mason pysäytti siinäkin taas aika monta äijää jo. Katsotaan, miten saatko sä Masonille tulosta aikaiseksi. Ootko sä mitä mieltä raitin maalivahdista? No en mä oikein tiedä. Tämä en oo mitä kauhean suhteen on niissä huomannut, minkä kätinen se veskätä. Kyllä se noille jossain yksittäisissä peleissä, jos on just joku Masoni tai joku tollanen raitin veskeen, kyllä se markaa kauhean monta maalia yleensä saa. No niinpä, siis se vähän tuntuu siltä, että tottunut vetää sinne. No eihän se niin hyvin luonnistu siitä neti ekasta pelistä. No niin, eka tolppa sulle sitten, joten näin. Ja sä oot tosi aggressiivinen tuon X:n kanssa, mun pitää varoa. Juhu, junttilämäri, oliko suunnitelma? Olen huomannut, että se joskus menee suoraan sisään. Kannattaa ei kokeilla. On joo.
No. Nää on näitä epätoivoisia veivejä. Ei noin meestreenis. Itse tuo hossa on kyllä nopea. No niin. Eikö tuo hossa on, tai miten paljon parempi kokonaisuus kuin mitä se on utis? Joo. Alustavasti kylläkin. Silloin otettiin aika paljon vähennyksiä. Ehkä se ei jää sitä johtuen varmaankin. Tämä on ainakin huomannut, että paljon parempi se on kuin joku 86 kokonaisuus. No niinpä. Verrattu niinku muihin näihin. Ja kyllä kaveri siellä ohjelmassa. Ois pitänyt vetää toi toiselle puolelle jotain semmoista sinikästä 0-0 ja kaira jälkeen. Aikalaista pakkopulla. Katoppa hyökkäys oli aika. Ei etkö kattoo. Oho. Illuminati confirmed, ei mies veivit läpi. Mun pottikaan ei pääse siholle. Tää oli kyllä joku kuvio. Sä oot tehnyt, kun on kyllä aikaisemminkin tunnusta. No noit on kyllä, on muutama tehty. Hyvin sinä edes. Eikä osu staali kiekko. Melkein omari. Ei se toffee. Suluissa. Pinkki. Rebound taktiikka. Ja ei. Kruunal. On siinä edessä. Taas siinä on joku sun jätkä edessä. Taas siinä on joku. On kyllä taistelua, kamppailua, peli vasta puolivälissä, no niin, 5 minuutin erä tietysti. Mikä toi Gibson on? Laukomalla. Mason. Tulee varmaan, ei tullut paitsi jo. Mikä toi Gibson on? Nyt alkaa kyllä alkaa olla tunnetta siitä, että pomppi. Pari kertaa pelastaneen. Nyt sä oot siitä olalla. Noniin. Sieltä McDavid läpitty. Ois varmaan pitänyt tulla maaliin. Mut ei. Tästäkö pitäis niinku lähteä niinku 2-0 niinku kolmanteen erään? Kyllä sä oot tossa kiekollisessa pelissä aika etevä tällä hetkellä. Ja sä saat jopa hirveesti niinku laukauksiakin vielä siihen päälle. Se ei oo vaan kiekohallintaa. Miltä nyt tuntuu? Aika jännittynyt fiilis on. No joo. Ja niin sanottu hikoilu. Niin. Sekin pitäis rikkoa se hiki pikkuhiljaa. Ja jäät, se tuli sit. Ensimmäisellä minuutilla mä jotenkin pääsin sun mailaviidakon lävitse. Mä en oikein tiedä, että miten se oli mahdollista. No niin, jos tästä saisi vielä alimaivaa aikalla vaikka semmosen ihan päättömän kontrolloimattoman hyökkäyksen, niin silloin torille. No niin, tuutko maaliin. Et tullut. Tää meinaa sitä, että torille. Huhhuh, nonni. Hyvä piukstaa. YV ei oo toiminut vielä. Huhhuh. Näki oikee tonne. Piti ottaa riskillä maalin takana, mutta eipäs tullutkaan siitä mitään. Mutta kun ei nyt ihan vielä. Oho. Tuosta meinas tulla hauskaa meininkiä, kun PM. Nyt täytyy kyllä sanoa, että nyt kyllä on tunnetta siitä, että pomppi. En mä tehnyt mitään. Siis oikein otti ylös vaan. Sinne meni. Ja näin ollaan 3-3. No kyllä tästä nyt kun silleen ihan hyvä peli sai aikaiseksi lopulta, että jotenkin pysyn pitää tasasena. Vaikka tässä nyt kaiken näköistä on käynytkin. Ehtinyt niin sanotusti tapahtumaan. Tuo sun karvaustehokkuus on kyllä aika hyvä. Hyvällä tasolla. Sinne pääs. Joo, voimakkuus, taklaaminen, tasapaino. Ei riittänyt, kun sieltä tuli joku biisti vastaan. PM. Nyt oli kyllä ammatillinen paska maali. Gibson ikään kuin sinnitteli 2 erää. Mut sit se unohti, että peli kestää 60 minuuttia. Loppu varmaan kunto. Oi, kuntoteoriat parhaita. Ja vielä sieltä. No niin, PM toiseenkin suuntaan. Rebound-taktiikka. Harvemmin sitä näkee, että rebound-taktiikka toimii, kun tähtää ylös. Koita vaan tulla taas sieltä niinku silleen niinku ihan täällä. Nyt on kyllä vähän energiat vähissä. Huhhuh. Oi, jäähy, kummalle. Eiku sulla? Nyt ois ehkä aikalisen paikka. Ite ainakin ottais. Okei, neuvostovaari.
Ja näin on loppu. Mä oon kyllä tasaiselta näyttänyt. Muuten tietysti paitsi taklaukset, nyt on tietysti jokaisessa näistä episodeista nyt vähän kääntynyt jotenkin kummallisesti mun puoleen. Ei se ole siitä, että näillä olisi hyvät aggressiivisuudet, ei. Se on kyllä semmoinen, että koko siinähän vaikuttaa nyt nähtävästi. Ois vaan pitänyt vetää kyllä suoraan. Nyt sä pääset vielä hyökkää, kun tässä on joku puoli minuuttia jäljellä. Vielä 2-2 vastaan. Nyt pitää pistää R1-kaset tulille. Ei saa päästä. Ei saa pomppi. Sai ulos alueelta. Ja nyt pomppi. Oi, osu. Kuinka monen yritys oli? Viimeiset sekunnit. Tolppaan. Huhhuh. Ja tästä näin. Vielä ehti? Ei ehdi. Ei ehdi enää. 5-4 tiukka, sanoisin. Kolmas erä oli kyllä hurlun heitä. Tää kolmas erä, mitäs tää oli? Tää oli niinku... kolmas erä 5-2. Että joo. Sulta pääsi Aikkel tähdistöön. Viettiin kehitystä siihen, mikä oli 1,5 vuotta sitten, niin... Joo. Onhan siinä pikkainen ero kyllä. No mutta näin päällisin puolin niin kommentit matsista. En mä tiedä, hyvä peli oli. No oli se sinällänsä. Tulihan siinä inhottavan paljon tämmösiä lirutuksia, mutta sä vaan lämäsit ihan niinku solidin ja sieltä. Kimpos jostain ties mistä maso nyt. Tässä mä kelaan tätä Aikkelin maaliin. Sä pysähdyt just siihen, tasan siihen B-pisteelle. Ja sitten pamautat. No mut kaiken kaikkiaan näkemiä tältä erää myöskin sinne päähän. Mä lähden tästä uusiin koettelemuksiin ja kiitos tästä kaiken kaikkiaan. Kiitos samoin. Ilo jatko. Moi.